Contact the Chanister if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ati. No Ati. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lomps, holiday homps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday.
gotten in here too? Wait, all right. Escape cleaning, she said. The cocky gun. Kaakon ja etelän välistä tuulta yöstä alkaen. Illalla tuuli heikkenee. Kutuista hyvä näkyy. Etelän ja lounaan välistä tuulta yhdeltä kahteenlaista. Ajoittain noin 14 metriä. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 40 sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näin. Selkkämeren kanalta 40 sekunnissa. Yöllä tuuli väliaikaan. Selkkämeren pohjoisosa, Merenkurkku ja Perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Ankkarankki, 16 astetta. Tyyntä, Utua, näkyvyys yli 20 km. Kalboida Brun, 15, selkeää, yli 20. Helsinki, Katajaluoto, 18, Etelä-Kaakko, 4, yli 20. Kassään 17, Kaakko 3, melkein selkeä. Russanen 18, tyyntä, Ristna 16, etelä 5, puolipilvistä. Etelä 3, melkein selkeää. Yli 20. Kotka Sandöön 20. Tyyntä selkeää. Rauma Kuuska jatkari 16. Lounas 5. Selkeää. Yli 20. Mäntyluoto 20, Kaakko 2. Moitipää 18, Vuori 4, melkein selkeä. Yli 20. Palakkaava 16, etelä 6, selkeää. Yli 20. Pietarsaari Missään 14. Etelä-lounas 6, selkeää, yli 20. Ulkokalla 14, tyyntä, selkeää, yli 20. Airuoto, tuuli mitattu Marjaniemestä, 16, Kaakko 4, melkein selkeää, yli 20. Ja
Kemi, yhden tiedot puuttuvat edelleen. Ja sitten vielä meriveden korkeus. Tänään kello 8. Kemi, miinus 20. Oulu, miinus 15. Pietarsaari, miinus 16. Vaasa, miinus 25. Läntyluoto, miinus 20. Helsinki, miinus 18. Ja Kotka, miinus 23 senttiä. Ja sitten säätiedotus merenkulkijoille. Keskipäivään asti. Suomenlahden itäosa aluksi kaakon ja etelän välistä tuulta. Yöstä alkaen lounaistuulta 3-8, ajoittain noin 10 metriä tutuista. Hyvä näkyvyys. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän ja lounaan välistä tuulta 5-12, ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. 4-6 metriä sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren eteläosa 10 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli tyyntyy. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkyvyys. Täällä. Tyyntä, Utua, näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalvoida Grun 15, selkeää yli 20. Helsingin Katajoluoto 18, Etelä-Kaakko 4, Utua yli 20. Pogassään 17, Kaakko 3, melkein selkeää yli 20. Russarö 18, tyyntä, tyyntä, yli 20. Prisma 16, etelä 5, puolipilvistä, yli 20. Uuttöö 18, etelä 3, melkein selkeää, yli 20. Nyham 17, kaakko 4, selkeää, yli 20. Kandöön 20, tyyntä selkeää, yli 20. Arke 19, kaakko edellä 4, melkein selkeää, yli 20. Rauma puusta ja saari 16, lounas 5, selkeää, yli
valon luokse armaan aikiaan. Yksin sankar yön syvemmälle matkaa pois. Se taakka hänen harteillaan kuin lupaus aina ois. Täs pelissä tän narri lyödään maahan aina vaan. Vaan hetki kuulos lepoo suodaan jo takas kutsutaan. Up ahead. Do you see it? Hey, girl. For a fin. Holiday is holy. Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bart, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys.